Hyvää huomenta. Ja kiitos Katja tuosta katsauksesta. Se oli se todellakin ajattelee, että olisipa se ollut jo vähän aikaisemmin tuo työ, ihan niin kuin Maria-Kaisa sanoi. Kiitos myös siitä, että jatkoit tuon avauksen niin kuin linja. Nyt meinaa tulla itku. Ehkä se on parempi, jos mä sanon tuolla loppupäässä, niin sitten mä kerkeän tämän esityksen, niin pitää ja antaa se itkun tulla sitten siellä lopussa. Mutta oliko teistä joku huolissaan noista nuorista, joita rupesi itkemään? Miettikö? Eihän me siitä olla huolissa. Silloinhan se elämä. Joo, mä oon taustaltani, ehkä mä pysähdyn näihin, kun munkin tausta on. Tässä on ollut monta lastenpsykiatria esillä. Sitä työtä tehnyt ja sitä kautta nyt sitten päätynyt se perheiden palvelujen toimialueen johtajaksi. Mutta toinen työ on, että mä oon nyt siinä selvityshenkilönä tässä kunta-maakuntayhteistyössä yhdyspinta-asioissa. Ja oikeastaan en voi nyt puhua ohi sen selvitystyön, vaan kyllä mun täytyy katsoa sen selvitystyön näkökulmasta, joskin mä sitten menen myöskin soiten näkökulmaan tässä. Eli miten tätä palvelukokonaisuusasiaa, jota tuossa katsottiin Australian, Hollannin ja brittien kautta, niin miten sitä on meillä selvitetty? Ja mä muutamalla slaidilla, ja mä hypin näitä aika paljon, koska mä veikkaan, että osa teistä on ollut lapepäivillä ja osa on teistä muuten vaan niin sivistyneitä, että tietää tämän koko jutun. Mutta nämä jää kuitenkin aineistoon, niin mä käyn läpi tätä, että nyt tätä yhdyspinnat lasten ja nuorten palveluissa, niin tätä työtä selvitetään. Siinähän tavoitteena on siis turvata oikea-aikainen ja tarpeenmukainen tuki lasten ja nuorten perheen erilaisiin tarpeisiin myös kunta-, sote- ja maakuntauudistuksen uudistuvassa toimintaympäristössä. Se, mitä äsken puhuttiin, se, että se varmistettaisiin suomalaisessa järjestelmässä. Tuolla on vähän niitä taustoja ja se, että tässä selvitystyössä kartoitetaan nämä yhdyspinnat ja tehdään ehdotuksia siitä, millaisella ohjauksella tätä lapsi- ja perhelähtöisyyttä palveluissa varmistetaan ja kerätään tietoa toimivista johtamisen malleista. Moni teistä on jo ehtinyt vastata meidän kyselyihin ja tiedonkeruu on vielä osin menossa ja me kontaktoidaan siinä maakuntahallinnon suunnittelijoita ja kuntien sivistystoimen johtajia ja ohjaamohankkeen vetäjiä ja niin päin pois, että sitä on monenlaista tulossa. Tuossa on tuo meidän selvitysryhmä, johon olen sitten maalaislääkärinä saanut osallistua. Tämä on taas kerran saa palkkaa siitä, että oppii. Tämä on ollut hienoa saada osallistua tähän työhön. Meillä on myös taustaryhmä, että sillä tavoin tässä näkyy, että tässä musta se, että tälle selvitystyölle on annettu painoarvoa ja että otetaan vakavasti tämä kysymys, mistä Maria-Kaisa kysyi äsken, että mikä hallinnollinen rakenne oli sitten turvaamassa tai edistämässä sitä noissa eri maissa tapahtuvaa ja mikä se tulee olemaan meillä. Ja siellä pyritään siis tunnistamaan yhdyspintoja ja tekemään ehdotuksia. Tuossa vielä, että ei tätä selvitystyötä, josta väliraportti on jo tullut, niin ei sitä ihan niin kuin yksinään selvityshenkilö tehdä, vaan meillä on hyvin asiantunteva sihteeristö ja se on käynyt paljon läpi materiaalia ja valmistellut meidän selvityskokonaisuutta. Ja mä nyt katson sitä vähän sen sitten näiden niin kuin neljän alueen kautta, miten yhdyspintoja on tarkasteltu asiakastyössä, miten sitä on palveluissa, palvelujen järjestämisessä ja tuottamisessa ja miten ohjauksessa. Et miltä nämä näyttäisi, jos tätä hyppäisi niin kuin nyt tähän. Mitä suomalaiset mallit on? Nyt mä oon hyvin provokatorinen. Suomalainen malli on, että asiakastyön tasossa me on koulutettu ihmisiä verkostotyöhön, perhekeskeisiin toimintamalleihin, konsultaatioon, perustettu erilaisia yhteistyöryhmiä, rahoitettu kehittämishankkeita. Ja meillä on ollut moniammatillisia lastensuojeluasiantuntijaryhmiä, meillä on ollut moniammatillisia täydennyskoulutusryhmiä.
joskus olen naureskellut, että rahoitukset ja hallinto on erilainen ja sitten ihmiset menee samoille koulutuspäiville. Sieltä tulee Inso Kimberg USAsta tai joku kouluttaa perhekeskeisistä malleista. Sitten siellä on lastensuojeluihmisiä, siellä on koulun ja erityisesti niin kuin kouluun oppilashuollon ihmisiä ja sitten siellä on psykiatrian ihmisiä. Ja ne kuuntelee samoja puruja ja sitten ne menee kotiin ja menee eriytyneisiin hallintoihin ja miettii, että mitenhän tuota voisi tehdä. Sitten jos me katsotaan tuota tasoa 4, eli miten ohjausjärjestelmä, niin kukin hallinnolla on kirjoittanut omiin lainsäädäntöihin yhteistyövelvoitteita sinne sektorikohtaiseen lainsäädäntöön. Muistakaa tehdä yhteistyötä. Jopa avit tai aikaisemmin lääninhallitukset on pitäneet valvontakokouksia siitä, että oletteko muistaneet tehdä yhteistyötä. Mutta ne valvontakokoukset on sektorikohtaisesti. Sivistyshallinnon valvonta on eri kuin sitten terveysosaston valvonta ja niissä kysytään eri asioita. Sitten tehdään sektorikohtaiset tilastot ja meillä on valtionhallinnolta sektorikohtaiset raportointivelvoitteet. Ja me katsoin, että mielenkiintoisesti, kun varhaiskasvatus siirtyi toiselle hallinnoalalle, niin sen tilastoja on vähän työlämpi löytää, että miten ne menee, kun ne on siirtyneet toiselle hallinnoalalle ja ne on sitten sen hallinnoalan rakenteen mukaisesti tehty. Tällainen tämä on haasteellista. Meillä on myös palvelujen kehittämisiä ollut sektorikohtaista rahoitusta ja on edelleen. Eli mä vähän haastan, että niin kun ylimmällä tasolla niin kun toivotaan ja kannustetaan, että tehkää siellä alimmalla tasolla yhteistyötä. On ollut siellä välitasolla myöskin kuntatasolla hyvin monenlaisissa roolissa sosiaalijohtajana ja sairaanhoitopiirin johtoryhmässä, terveyskeskuksen johtoryhmässä, kouluterveydenhuoltoon liittyvissä. Ja tuntuu, että kyllä se myös siellä kuntapuolella on niin, että käytännön eturivin työntekijät syyllistetään siitä, että ettekö te vieläkään pärjää, hei verkostoitukaan. Rahoitusta vähennetään, mutta verkostoitukaa, niin ei se sitten niin tunnu. Tämä on niin semmoinen johtamisen, en koillekin. Kärjistään siis ensimmäinen ja neljännen tason muutokset. Ei ole tukeneet toisiaan, mutta tavoitteet on ollut yhteisiä. Ei sitä voi kieltää. Yhteistyövelvoitteet lainsäädäntöön, sitähän lainsäätäjä tai lainsäädännön valmistelija voi tehdä. Mutta voiko toimintakulttuuria muuttaa, jos toiminnan tilastointia, raportointia, rahoitusta ja järjestämisvastuuta, siis ohjausmallia ei muuteta? Eli nyt on niin kuin hyvää pöhinä menossa, niin kuin sanotaan. Nyt ollaan Lapessa tekemässä minusta oikeita asioita, mutta tietysti tässä on, kun me nostetaan asiat pöydälle, niin on vaarana ihan sama, mikä on siellä verkostotyössä. Ne, jotka on istunut verkostotyön koulutuksessa, tietää, että siellä alkuvaiheessa ajaudutaan kiistaan ongelman tai haasteen määrittelystä. Niin kuin Erik Artsil puhuu määrittelykilpailuista, tai Esa Eriksson. Osataanko siltä määrittelykilpailun tasolta ulos? No, katsotaan suomalaisia sen järjestelmätason ratkaisuja. Sote-integraatiota on toteuttaneet maakunnat Kainuu edellä, Eksote perässä, sitten Siunsote ja Soite. Nyt tällaisina niin kuin ehkä useimmin käytettynä esimerkkinä. Näissä on panostus lähinnä palveluintegraatioon, joka keskittyy sote-palveluihin. Näissä on kussakin erittäin vahvoja niin kuin integraatioratkaisuja ja niissä on onnistumisia. Mutta samanaikaisesti, kun on kuunnellut tätä päivää ja eilistä, niin tietysti se, että missä näissä ratkaisuissa on sivistystoimi. Missä on se, millä tämä päivä aloitettiin, nuorten kulttuuri. Miten se ulottuu, mikä sen niin kuin työn, mitä äsken aamulla esiteltiin, niin mikä sen asema on Siunsotessa tai Soitessa. Eihän se näy siellä, eikö niin, Anni? Eihän Keski-Pohjanmaan Lapen porukka tuolla heiltä kysy. Näin meillä on. No sitten meillä on vahvasti lapsipolitiikkaan panostaneita kuntia. Otan nyt tässä esille, ja kukaan ei saa loukkaantua, jos oma kotikaupunki puuttuu. Mutta että Tampere, Espoo,
Vantaa, Oulu on hyviä minusta esimerkkejä siitä, että ne on niin kuin nostaneet asiaa framille, ne on tehneet erilaisia niin kuin kuntatason ratkaisuja. Jonkun verran ehkä, jos mä vertaan näitä taas näihin maakuntaratkaisuihin, niin näiden painotus on enemmän hyvinvointipolitiikassa ja siellä tulee enemmän sivistyssektori ja siellä tulee osallisuus esiin. Sitten on ehkä tämmöisiä niin kuin uudenlaisia integraatioratkaisuja. Imatran mallista on puhuttu paljon. Kouvola ehkä sitten niin kuin rohkeampana mallina, jota mä en hyvin tunne, mutta onneksi siihen tänään on mahdollisuus meillä saada lisää tietoa. Ja kysymys on, kyetäänkö näissä kuntakohtaisissa uusissa ylittämään sektorien rakenne ja perinne? Eli nyt tässä tasossa 2, niin LAPE rakentaa tämmöistä lapsi- ja perhelähtöistä siltaa kuntien ja maakuntien toimintaympäristössä. Ja pyritään rakentamaan asiakastason ja palvelurakenteen välitasolle areenoita, joilla lapset ja nuoret kohtaa. Näin mä oon ymmärtänyt tämän. Jossa he kohtaavat toisiaan ja kohtaavat tarvitsemiaan palveluja. Ja tähän mennessä mä oon ymmärtänyt, että nyt ei ole tarkasteltu, että nämä areenat olisivat hallinnollisia temppeleitä. Mutta toisaalta täytyy kysyä sitten, että saadaanko niistä toimivia ratkaisuja ratkeaa kehittämistyön myötä. Ja siinä nyt, mitä Katja esitteli, niin vaikka tuo brittien, että tehdään systemaattisesti malli, sillä on tietyt kriteerit ja sitten sitä voidaan mitata ja katsoa, että toimiiko ja toteutuuko. Ja mä tykkäsin kyllä kovasti siitä, että siellä arvioidaan julkisesti sitä, toimiiko se, mitä luvataan. Mä oon vuodesta 90 asti tehnyt projektitöitä tässä sosiaali- ja terveydenhuollon rajamaastossa. Ja koko ajan on niin kun ollut vähän turhautunut siihen, että miten helpolla me hyväksytään semmoiset yhteistyörakenteet tai yhteistyökehittämisjutut, joissa niin kun olen tavannut sanoa, että juodaan yhdessä kahvia ja syödään dominokeksejä ja lähdetään omiin työpisteisiin ja kaikki jää ennen. Sitten katsotaan, että mitä tämä on käyttäjän näkökulmasta vaikuttavuutena ja että toteutuuko ne, mitä niissä lupauksissa on. No, LAPE katsoo siis näitä asioita perhekeskustoimintamallin kautta, sitten koulu ja siihen liittyvät hyvinvointipalvelut ja sitten ohjaamo ikään kuin. Voidaan ajatella, että nämä on kehitysvaiheellisia asioita alle kouluikäisten niin kuin ympäristöön tai perhekeskustoimintamalli. Sitten on koulun ikäisten ja sitten on niin kuin kotoa irtautumassa olevien niin omat areenat. Ehkä on parempi, että mä nyt, että paremmin jää meille yhteistä aikaa, niin nämä jää taas dioina sinne ja nämä on tästä meidän väliraporttiin koottuja asioita, jossa on koottu, että miten nämä ymmärretään. Mutta että nämä areenat, me ollaan myös raporttiin kirjoitettu sitten, mitkä on eri näiden kunkin areenan yhdyspintahaasteet, joilla on koitettu mennä se sillä tavalla tarkasti. Niin kun näette sinne, niitä yhdyspintoja kyllä tulee. Tulee myös ohjaamolle yhdyspintoja aika sillä tavalla. Kysymys ei ole niin ihan helppo. Sitten on vielä nämä erityis- ja vaativimmat palvelut. Mä en malta olla sanomatta tässä asiassa, kun mä oon tehnyt yksi niin kuin osa, joka liittyy mun sitten tutkijatyöhön, niin liittyy näihin alaikäisten oikeuspsykiatrisiin tutkimuksiin. Ja meillä on valtava kehitys ollut, että 90-luvulla nämä keskittyi vähitellen keskussairaaloihin ja 2000-luvun jälkeen yliopistosairaaloihin nämä niin kuin seksuaalisesti hyväksikäytettyjen lasten tai muuta väkivaltaa kohtaneiden lasten tutkimukset. Ne alkaa olemaan nyt, että yliopistosairaaloiden yhteydessä olevat oikkarit, ja mä toivon, että tässä OT-prosessissa niin kuin katsotaan vielä tämänkin käyttäjän näkökulmasta. Mulla on semmoinen hauska esimerkki. Me oltiin Kokkolan keskussairaala, toiseksi viimeinen keskussairaala, joka vielä itse teki näitä tutkimuksia. Ja
luovuttiin siitä, että kyllä se on näihin oikkarikeskuksiin ja sitten on katsottava saatavuutta. No, Kokkolasta olisi kaksikieliseen Vaasan niin kuin keskukseen, joka on ainoa ei-yliopistollinen nyt, niin sinne ei olisi kuin reilu 100 kilometriä. Ja siellä on kaksikielinen työryhmä. Kokkolasta ei voi poliisi viedä tutkimuksia Vaasaan, koska aluehallintovirasto tekee sopimuksen Oulun yliopistosairaalan kanssa ja toteaa, että omaa erva-aluetta on noudatettava. Ja olen keskustellut siitä ja virkamiehet sanoivat, että lakia täytyy noudattaa. No siellä on se järjestämislaki, mutta onhan meillä kielilakikin. Ja nyt tämän oikkaritutkimusten järjestämislain mukaan toimiessa täytyy sitten rikkoa kielilakia. Kyllä ruotsinkielisillä on oikeus käyttää oikeudellisessa prosessissa äidinkieltä. Tämä on, musta se on niin esimerkkejä siitä, että meidän järjestelmä kuitenkin viime kädessä turvaa sen näissä ratkaisuissa, ja kun mennään hallinnolliselle tasolle, ettei virkamiesten virhettä. Mutta se käyttäjän näkökulmasta, sama poliisi tutkii pietarsaarelaisten lasten asiat ja vie Vaasaan. Kokkola ja Pietarsaaren yhteinen poliisilaitos, mutta heidän täytyy ne kokkolalaiset ruotsinkielisetkin lapset viedä Ouluun. Eihän sinne tietenkään mitään järkeä ole, mutta kukaan ei tee virhettä, kun toimitaan näin. Anteeksi, mä menin yhteen detaljiin, mutta vaan osoittaakseni, että kyllä näitä yhdyspintoja riittää. Lopuksi tästä niin kuin tarkastelukulmasta, mikä on nyt tulossa, maakunta-kunta-yhdyspinnat, niin pari niin kuin kehittämisesimerkkiä. Tietysti mä puhun Soitesta, koska me ollaan tehty siellä aika hartiavoimin 2 vuotta uudenlaista niin kuin palvelurakennetta. Me ollaan keskitetty, tämä on Lapen aineistosta niin kuin koottu alun perin tämä niin kuin integraatio etenemisen tasot, kansallinen ja alueellinen. Ja me ollaan nyt Soiten sisällä keskitetty palveluintegraatioon ja sitten niiden edellytysten luomiseen, että tiimit toimivat moniammatillisesti ja että me päästään moniasiakkuudesta moniammatillisiin asiointeihin. Tuossa vain niin kuin näytän, että se on aika haastavaa rakentaa sitä niin kuin systeemiä, mutta nuo eri väriset kuvat tuolla kuvaa sitä, että meillä on sosiaali- ja terveyspalveluja, riippumatta siitä ollaanko me perheiden lähipalveluissa, psykiatria- ja päihdepalveluissa. Nyt tuolla aikuissosiaalityössäkin meillä on jo terveyspalveluja mukana ja lastensuojelu on oikeastaan niin selkeästi erillisin, jolla on niin vain niin sosiaalityön aluetta ja lastensairaalalla alkaa jo olemaan muitakin tehtäviä. Lastensairaala nyt loi sen Keski-Pohjanmaan lastenpäivystyksen, niin se on myös lastensosiaalipäivystys. Se on myös lastensuojeluasioiden päivystyspiste, eikä enää ole erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon päivystystä lapsille, vaan maakunnallinen päivystys. Kaikkiin lasten kiireellisiin asioihin. Kouvola on tehnyt sen, mitä ehkä on monessa paikkaa toivottu, että uskallettaisiinko tehdä, ja ehkä on pienempiä kuntia tai kaupunkeja, Kalajoki on tehnyt tällaisen, että on lasten ja nuorten lautakunta tai Kalajoilla on hyvinvointilautakunta, joka järjestää niin kuin sekä kasvun oppimisen että lapsiperheiden tukemiseen liittyvät palvelut ja että se menee niin kuin kohderyhmän mukaan eikä taustalla olevan lainsäädännön mukaan. Mutta mä en mene tähän enempi kuin tästä me saadaan varmaan kuulla. Ja loppuun olen vähän kysymässä, että onko avain palveluissa vai onko avain yhteisössä. Mä veikkaan, että Matti Rimpelä tulee vielä iltapäivällä palaamaan palavasti tähän asiaan ja toivon niin. Mikäs toi kuva, mitä tammi-maaliskuussa syntyneet lapset? Taisin viitata jo eilen kyllä tähän Malttaan. Joukkuelajeissa menestyvimmät urheilijat ovat syntyneet tammi-maaliskuussa. He ovat isokokoisempia ja he tulevat valituksi ja heidän kasvun myötä heidän pätevyyttään vahvistetaan. Ja ihan vasta ilmestynyt ja Lancetissa maailman johtavissa lehissä julkaistu suomalainen tutkimus ADHD-diagnoosin saaneista lapsista. Mitä myöhemmin vuotta olet syntynyt, sitä todennäköisemmin saat ADHD. Ja tämä on vielä vahvempi pojilla. Ja mikä vielä murheellisempaa, kun se on katsottu sitä aineistoa 2 eri aikakautena,
niin reilun 10 vuoden ajanjakson jälkeen tämä trendi on vahvistunut. Me onnistumme entistä paremmin tunnistamaan ADHD:ksi lapset, jotka ovat ikäluokkansa nuorempia, eli kypsymättömyys, niin me emme oikein pärjää sen kanssa. No niin, lopuksi tästä, että selvitystyö meillä on puolivälissä. Näitä yhdyspintojen haasteita on tunnistettu lukuisia ja on suuria ja on pieniä. Ollaan päästy väliraporttiin. Nyt me ollaan kerätty niitä toimivia malleja, ehdotuksia ja analysoidaan niiden tuloksia ja haetaan tämmöistä kokonaiskuvaan pohjautuvia kehittämisehdotuksia ja johtamismalleja. Se linjaus jo on tehty, että se meidän ehdotukset ei tule olemaan semmoinen räätälöity luettelo, niin kuin 365 sivuinen katalogi, josta katsotaan jokaisen yhdyspinnan ratkaisu, vaan että täytyy olla sellaista kokonaisohjausta siihen. Niin, mä olin lukiossa, kun isä kuoli äkisti. No niin, kiitos Matti koko paketista, kaikesta. Nyt olisi hyvää aikaa esittää Matille kysymyksiä ja toivon, että esitättekin, koska niin kuin kuulitte, niin tämä selvityshenkilöiden työ on ihan nyt vaiheessa, että vielä voi sitten tuottaa siihen Matille ajatuksiakin. No niin, onkos kysyttävää tai kommentoitavaa tai ehdotettavaa? Mihin vielä pitäisi selvityshenkilöiden kiinnittää huomiota? Siellä on kysymys nyt ensimmäisenä ja seuraavat saa sitten miettiä. Pyhäjoen Jukka, THL. Jos sulla olisi Matti valta ja voima, ja se on pitkä kokemus tästä yhteistyön tai integraatiokysymyksistä, niin minkä yksi tai kaksi asiaa tekisit, jos sinulla olisi valta siihen? Mä varmistasin, että on olemassa yksi foorumi, jossa käsitellään rahoitusta. Ja että se foorumi, joka olisi maakuntien ja kuntien, pystyisi vaikuttamaan siihen huomattavasti nykyistä enemmän, että se pystyy kohdentamaan rahoitusta niin, että asiat toteutuu niin kuin toivotaan. Hollannista semmoinen Haagista esimerkki, siellä oli yli 50 virastoa, jotka yrittivät tehdä yhteistyötä niin, että jokaisella on spesifi ratkaisu johonkin jokaiseen ongelmaan. Haagissa oli ratkaissut sen sillä tavalla, että he lopetti niiltä erilaisilta spesifeiltä yksiköltä rahoituksen muutoin kuin toteutuneen työn kautta. Ja he ikään kuin, tämä on hiukan tämmöinen niin kuin palveluseteli tai henkilökohtainen budjetti, mutta että he pakotti rahoituksella niitä erilaisia byroita, jotka tiesivät jokainen niin kuin oman tehtävänsä, mutta rajasivat sitä. Ja mä en haluaisi mennä niin kuin tietenkään mihinkään palvelusetelimalliin, vaan sen, että se mikä hyvä tapahtuu, niin ehkä vielä yksi, että mä sanoisin, että miksi mä painottaisin sivistyspuolta tässä ja kuntaa, niin on se, että kyllä kouluympäristö on se ensimmäinen ympäristö, jossa nuori voi tulla ryhmän jäseneksi ja jossa hän myös voi tulla lyödyksi ryhmän ulkopuolella. Ja mun tärkeä opettajani sanoi, että nuorta ei voi sosiaalistaa kuin ryhmän kautta. Ja silloin se, että me saadaan niin, että se muu toiminta, mitä kaikkea tapahtuu, niin se varmistaa sitä, että nuori voi tulla ryhmän jäseneksi. Toki sitten tämä aamuesimerkki. Toinen yhtä lailla tärkeä on nuorisotyö ja se, että koulu ei ole ainoa paikka, missä voi tulla. Meidän täytyisi mahdollistaa onnistumisien areenoita. Mutta siinä kyllä mä rahoitukseen ja siihen, että on yksi pöytä. Mä oon nähnyt sen soitessa, miten paljon helpotti, kun me saatiin kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut yhteen rahoituspöytään. Mutta sieltä puuttuu sitten se
sivistysnuorisotyö tämä? Kiitoksia. Tämä oli semmoinen vastaus, mihin minäkin pitkän lastenpsykiatrin urani aikana olen päätynyt, että sitten päästään tuloksiin, jos me saadaan rahoitusta samaan pöytään. Ja iso haaste nyt on sitten, kun me onnistutaan siinä soten myötä, niin sitten se sivistys, että miten se silta rakennetaan. Sitten oli kysymyksiä, viitakkaapas ihan reippaasti siellä. Joo, mä sain mikrofoni. Mä oon Rimpelän Markku Hämeenlinnasta. Ja tämä sun viimeinen lause, että te saitte hyviä tuloksia aikaiseksi, kun saitte terveys- ja sosiaalipalvelut samaan pöytään. Me ollaan ihan onnistuneita tuloksia saatu Hämeenlinnassa, kun meillä oli 8 vuotta elämänkaarinen malli, jossa oli raskauden havaitsemista 29 ikävuoteen asti kaikki lasten ja nuorten palvelut samassa. Et se on, miten se nyt laitetaan. Nythän me tehdään sitä, että ei ole mahdollista pistää rahoja samaan pöytään, kun järjestäjät ovat erit. Mutta meillä on mahdollista tehdä sitä yhteistä suunnittelutyötä yli tämän niin kuin kunta-maakuntarajan. Ja se on semmoinen keskeinen iso asia, mitä tekin nyt varmasti pohditte siellä yhdyspintatyöryhmässä, että miten tässä onnistutaan. Joo, mulle se on just noin. Se on juuri niin, että se olennaisinta, niin kun mä sanon rahoitus, niin on vaan se, että mä oon niin kauan nähnyt sitä, että jos rahoitus ohjaa toisenlaisiin ratkaisuihin tai osaoptimointeihin, niin se on se, joka voi kaivaa maata alta siltä yhteiseltä suunnitelmalta. Ja siksi se täytyy olla sitoutunutta yhteistä suunnitelmaa. Ja sen takia mä oon huolissaan siinä, että missä on se areena nyt tässä. Ja tämä varmasti on tämä, mikä tulee tässä selvitystyössä. Nyt mä puhun vähän omaan piikkiin, en kaikkien selvityshenkilöiden piikkiin, mutta mä oon huolissaan siitä, että mikä on se areena. Ja nyt kun mä katson maakuntasuunnittelua, miten se on lähtenyt liikkeelle, niin tunnistetaanko siellä lapsiin ja perheisiin liittyen, että siellä pöydässä on vain 1/4 rahoituksesta, joka liittyy lapsiin ja perheisiin. No niin, sitten on vielä muutama kysymys. Otetaanpa tässä nyt, tässä on nyt 4 kysymystä ja enempää ei tässä voida ottaakaan. Ja nyt mä sanon meidän panelisteille, että ruvekaa jo vähän valmistautuun, että hetken päästä siirrytte tuonne, taikka voitte jo lähteä vähän tuonne ylöspäin siirtymäänkin, niin saadaan nämä kysymykset tässä välillä. Kuka se oli nyt sitten ensimmäinen? Siellä sulla on jo mikki, ole hyvä. Hei kaikille ja kiitos paljon puheenvuorosta. Mä oon Leena Suurpää Punaisesta Rististä Nuorten Turvatalolta. Kysyisin tästä sektorikohtaisuudesta julkisen sektorin ja järjestöjen yhteistyön näkökulmasta. Miten näet sektorikohtaisuuden ongelmat, kun ajatellaan tätä vuoropuhelua tai sen katkoksia, ja mitä odottaisit järjestöiltä, erityisesti niiltä järjestöiltä, jotka pitää huolta lapsista ja perheistä niin yksilöinä kuin ryhmäjäseninä ja kansalaisina? Kiitos. Kiitos, että otit tämän esille, että tämä ei ole vain julkisen sektorin puhetta. Tämänkin osalta mä olen huolissaan taas siitä, että käykö sillä tavalla, että kunnat ja maakunnat kohteliaasti pokkaa toisilleen, että tehän sitten maakunnat, kun hoidatte sotea, niin olette järjestäjien kanssa tekemisissä. Ja niin kuin sanoo kunnat ja sitten kun maakunnat sanoo, että niin, että kyllä tämä järjestöjen tukeminen on tätä kunnan hyvinvoinnin edistämistyötä ja että se sekä se järjestöjen kautta tulee joustavia ja tiettyihin tai hyvin moniin kohderyhmiin liittyen hyvin sellaista asiantuntemusta, mitä ei voi olla julkisella sektorilla niin tarkkana. Ja sen kytkeminen tähän, niin se on erittäin tärkeä asia myös näissä OT-keskuksissa. Sitten oli Aulikin. Joo, kiitos molemmista puheenvuoroista. Minusta tässä tuli esiin se, että on erilaisia lähestymistapoja sieltä ruohonjuurista näiden lapsi- ja perhekeskusten toiminnan muotoutumisen kautta ja sitten nämä isot hallinnolliset ja lakisääteiset jutut. Ja kun itse olen ollut näissä jälkimmäisissä mukana aika monessa, niin ne
prosessit on niin toivottoman hitaita, että toivoisi, että niin kuin sinä aikana, kun mietitään näitä yhteisrahoituksia ja kaikkia näitä tosi isoja kysymyksiä, niin me voitaisiin esimerkiksi Lapen toiminnan kautta kehittää näitä tämän tyyppisiä lapsi- ja perhekeskuksia, joita Katja Joronen erinomaisesti esitteli. Ja sitten katsoa niin kuin sitä ruohonjuuresta nousevan prosessin kautta tätä uudistumista myöskin. Ja mä kysyisin, Matti, sulta nyt, että näetkö, että tämän selvitystyön puitteissa olisi, tai sen aikana kuitenkin olisi mahdollista jo edetä siellä ruohonjuuritasolla tämmöisten niin kuin monipuolisten lapsi- ja perhekeskusten kehittämisessä? Mä ymmärrän, että sitä on jo menossa koko ajan. Mä ymmärrän, että sitä jo on menossa. Ehkä me tarvitaan nyt siihen sitten todella sitä myöskin tiettyjä kriteerien määrittelyä, mistä me puhutaan, että kaikki ei ole niin kuin perhekeskuksia, jotka niin kuin kirjoittaa niin kuin oven päälle, että perhekeskus. Että täytyy niin kuin löytää tietty semmoinen, että meillä on yhteinen käsite. Se on niin kuin myöskin, se on minusta kansalaisille niin kuin reilua, että ei ole niin, että sun pitää arvata, mitä perhekeskus tarkoittaa, kun sä muutat uudelle paikkaan. Ja todella toivon, että tämän, ja ollaan jo mietitty, että tämän selvitystyön, joka ei ole kauhean pitkä, se on tämän vuoden loppuun, että on olemassa jo niin kuin seuraavia askelmerkkejä, että se, ja siellä, siitä on jo keskusteltu, että minne se yhdyspintaprosessi myöskin niin kuin sijoittuu, missä sitä niin kuin arvioidaan ja kehitetään eteenpäin. Sen takia tietysti toivon myös, että tämä ei todellakaan ole, niin kuin eilen oli Maria kanssa sanoi, että tämä ei ole niin kuin tämän hallituskauden aikainen asia, vaan että tämän prosessin täytyy jatkua. Kiitoksia. Nyt oli sitten, tuolla oli yksi puheenvuoro ja Maria Kaisali, jos mä annan tästä oman mikin Maria Kaisali, niin päästään nopeasti eteenpäin ja sitten sinne yksi puheenvuoro. No se jatkukin tuohon hyvin, että ministeri Saarikkohan eilen oli se hyvä keskustelu, niin sanoi tästä perhekeskusasiasta, että hänestä tuntuu, että tämä vaatisi semmoista tavallaan niin kuin rakenteellisempaa steppiä seuraavaksi. Että siinä mielessä se oli hyvä tahtotila. Mutta tähän raha-asiaan, niin osalle teistä on tuttu se Pohjois-Pohjanmaan lapsibudjetointipilotti. Niin siinähän itse asiassa osoitte, että kun Pohjois-Pohjanmaalla 1 miljardi menee niin kuin sivistystoimeen ja soteen lastenpalveluihin, niin siitä oli 860 miljoonaa sivistystä. Eli tai oliko se nyt 840 miljoonaa, ja sitten noin 160 miljoonaa sotea. Ja siinä ei ollut vielä ihan kaikki sivistyspalvelut mukana, niin kuin nuorisotyö ja kulttuuri. Eli että se suhde, että jos ajatellaan niin kuin julkista panostusta maakuntatasolla, sivistys, sote, niin ollaan varmaan aika lähellä siinä 80-20. Ja silloin, jos mietitään sitä maakunnan budjetin hoitamista, että jos maakunnan budjetin hoitajat eivät niin kuin ikään kuin hoksaa tätä, vaan ryhtyvät säätelemään sitä maakunnan kustannusten hillintää pelkästään sen maakunnan vaikka lastensuojelubudjetin sisällä, niin sehän johtaa niin kuin todella epätarkoituksenmukaisiin lopputuloksiin. Ja on niin kuin tosi tärkeää siellä maakunta isossa strategiatasolla niin kuin saada näkemys, että tämä täytyy olla kumppanuutta kuntien ja maakunnan välillä, eikä niin kuin sellaista jotain nollasumapeliä. Ja se on myöskin niin kuin yhteiskuntapoliittinen asia, jossa ne niin kuin tavallaan vaaleilla valitut päättäjät on niin kuin aika avainasemassa. Noin, kiitoksia. Ja sitten sinne ihan tosi nopea kysymys. Ja nyt pyytäisin jo panelisteja käymään tonne eteen samaan aikaan. Ole hyvä. Päivää kaikille. Mä oon Saara Vesikansa Lastenkulttuurikeskusten liitosta ja haluaisin kiittää myöskin näistä puheenvuoroista ja myöskin tästä upeasta esityksestä Narrin ja Gran Pinkan tässä alussa. Ja palaisin siihen kysymykseen, minkä Matti Kaivosojakin esiti tuossa alussa, että kun me saatiin tällä taideesityksellä suora linkki siihen, mitä nuoret ajattelee, ja se tuli taiteen kautta, niin mä halusin muistuttaa siitä, että näissä perhekeskuksissa ja tässä moniammatillisessa yhteistyössä me pidettäisiin mielessä se kulttuuri myöskin, ja lasten ja nuorten oikeus ja perheiden kulttuuriin, ja sitten se myös, että on olemassa jo runsaasti eri puolella Suomea malleja siitä, miten kulttuuri- ja taidetoiminnalla tuetaan lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointia, esimerkiksi kulttuuritoimen ja neuvolan välisellä yhteistyöllä. Pidetään tämä mielessä, että tämä on myöskin osa tätä kokonaisuutta. Kiitos, juuri näin. Tämä päivä olisi erilainen. Me koettaisiin tämä päivä eri lailla, jos meillä ei olisi ollut tuota avausta. Hän on niin yksinkertaista. Ja Kokkola olisi erilainen ilman rokkikoulua.
Hyvä, kiitoksia. Matin esitys päätyi näihin rokkikoulusanoihin. Ja nyt me siirrytään sitten meidän paneeliin.